Jaha, päivä. Ja nytpä olisi vinyylilevyjä videolla tällä kertaa. Tämmönen kanava kuin Tommys Vinyl Naut kanava, niin teki tämmöisen haasteen, kesälevyhaaste. Ja ajattelin, että minähän voisin kanssa tähän osallistua. Niin, eli 10 levyä, mitkä jotensakin liittyis kesään. Ja Tommihan oli sillä aiheet suurin piirtein keksinyt sillä ekalla videolla. Ja no vähän niitä tietysti joutuu soveltamaan ehkä, mutta osa löytyi hirmu helposti. Osa sitten vähän hankalampi oli sitten ehtiä, niin joutui oikeasti soveltamaan. No käykääpäs Tommis Vinyl Naut-kanava ottamassa haltuun. No ekana ollut Kesä ja kärpäset. No siitähän tuli heti mieleen totta kai AC/DC ja Fly on the Wall. Onko tämä vuodelta 85? 84 menisin sanomaan, 85 se taitaa olla. Eli Fly on the Wall. Brian Johnsonihan tässä solistina oli ja no tästä semmonen yksi pikkunen tarina tulloo mieleen. Olisiko se ollut joku 80-luvun loppupuolta se ehkä on ollut. 88 tai jotain semmoista, niin velpoika sai joululahjaksi tästä sen VHS-video, mikä oli missä oli niitä musiikkivideoita ja se oli sitä VHS-aikaa. Niin joululahjassa sai semmoisen. Arvatkepa mitä minä sain. Röllin C-kasetin. Ei mä nyt ihan tasa onnenlahjat sinä jouluna. Mutta tässä on korjausta siihen. Fly on the Wall, kesä ja kärpäset. No sitten moottoripyörä tai kesäauto. No joitain moottoripyörän levyjä minä löysin eppuja jossain levyssä oli motskari sillä taka-alalla, mikähän levy se olikaan. Ja sitten kesäautosta tuli tehosekoottimen varoittava esimerkkilevy mieleen, mutta valihin tämmösen. Mensen. Tämä on norjalainen punk-rock-bändi. Mikähän kuvoisi parhaiten tätä, niin ehkä no kyllä se Hellacopters-tyylistä ehkä on. Tämä on debyyttilevy heiltä. 2 levyähän tuli. Kakkoslevy muistaakseni tuottikin Hellacoptersin joku tyyppi, jos ei nyt ihan vieressä ole. Mutta tosi menevä tää punk-rockia on tämä. Tai rockia kai se on. Kannattaa tutustua, Mensen. No niin, ja kolmas sitten olisi ilman Riihman kiertämään. Esimerkiksi Cradle of Filthia olisi voinut laittaa melkein minkä levyn vuonna. Ja ehkä sitä muutakin olisi löytynyt, missä paljasta pintoa saattaisi olla. Mutta tämä tuli mieleen ekana. High on Fire. Snakes for the Divine. Siinä on oikeeta menomusiikkia. Kannattaa tähän bändtiin tutustua, jos ei tuttu ole. Eihän tuo ilman Riihman kiertämättä toki ole, kun on kiermestä vähän ympärillä, mutta aika lähellä. Ja sitten Uimarannalla. No ei hirveästi semmoisia rantalevyjä. No joo, että ehkä Viikatteen Kaajärven rannat olisi ollut tai jotain vastaavaa, mutta Children of Bodom. Eiköhän siinä Podominjärven rannalla olla. Hatebreeder. Ehkä bändin kovimpia levyjä. Ainakin yksi kovimmista. Kovaa kamaa. On kovaa kamaa. Silent Night, Bodom Night. Downfall. Downfall on kovaa kappale. Rest in Peace Allu. Ja sitten vaihdetaan vähän aikaa maisemata.
Ja sittenhän on vuorossa kesäkasetti tai CD. No kesäkasetti on tuolla kasettipesässä. Otetaanpa se siltä pois. Eli sehän on Nirvanan Bleach. Eli Nirvanan debyyttilevy. Tämä levy mulla on kulkenut matkassa jo ihan siltä ajoilta, kun sain ensimmäisen ajokortin. Tai no toisen ajokortin oikeastaan, kun rätkäkorttihan oli, mutta ensimmäinen kortti. Vaan kun ajokortin sain, niin tämä jo Opel Kadetissa, C-mallin Coupe Kadetissa soi silloin. Just sama kasetti. Ja edelleen sopi ihan hyvästi. Nirvanan Bleach. Ehkä se kovin Nirvana-levy mitä on. Tokihan Nevermind on kova, mutta ja In Utero on kova. Mutta tämä se on kyllä aina yhtä raikkaalta ja tuoreelta kuulostaa tämä levy. Ja sieltä takaisin tuossa. Sitten kutosena tämmönen kuin bändi, jota mä en mennä kesävestareille kahtomaan. Tai jos et mene, niin minkäpä olisit vaikka nähnyt tai käynyt kahtomassa. Aika huono on ollut kyllä festareita ikinä kiertämään. Helsingissähän oli silloin, mikähän vuosi se oli, 2000. Mikähän se olisi voinut olla? 5, 6. Jotain sitä luokkaa. Se Rock the Beach-tapahtuma siellä Hietsussa. Niin siellä tuli Queens of the Stone Age nähtyä. Yksi ehdottomia suosikkibändejä on tämä kyllä. Ja tällä levyllä Dave Grohl rummuissa. Songs for the Deaf. On kovaa levy kyllä. Queens of the Stone Age. Ja sitten 7. tänähän on Aurinko. Tämä mennessä kanssa vähän hankaluuksia tuottoon, mutta sittenpä se valikoitu tämmössä. Mudhoney. Under a Billion Suns. Mudhoneysta on kyllä aina tykännyt. Tämä on niinku, no eihän tämä nyt grunge sinänsä ole, mutta kyllähän tämä, jos otetaan sieltä Nirvana ja Soundgardeni, sitten Mudhoney ja Melvins, niin siinähän ne 4 kovinta grunge-aikakauden bändiä itselleni oli. Pearl Jamit ja muut, niin ei uponnut ollenkaan. Mutta Mudhoney on kyllä aina uponnut. Levyjä löytyy, ei nyt kaikki, mutta melkein kaikki. Kovaa bändi. Mudhoney. Biljoona Aurinko. No sitten sauna tai mökki tai kesänviettopaikka. Tämä alkaa se aika hankala. Aika hankala. Niin siihenhän valikoitu Jaakko Teppo. Oman kaupungin ukkoja. Ja rest in peace Jaakko Teppo myös. Ruikonperän multakurkku. Ja kyllähän siellä aita ovea taittaa Jaakko koputella, mutta kyllähän se mökistä männee tai kesänviettopaikasta. Tai voihan tuo saanakin vaikka olla. Mistäpä tiedätte. Kumpparit siellä on oven suussa. Eikkaat Hilman aetta ja siellä on ne onnin kumpparit perhana viekköön sillä ovella. Kunnes Hilman vei multa onni. Jaakko Teppo on kova. Oikeeta kesämusaa on kyllä tämä. No jos noista joku on tuottanut ongelmia, niin tämä seuraava tuotti ihan eniten ehkä. Maatilaeläimiä. Siis melkein vetelin hyllystä kaikki levyt esille ja niin kuin ei millään. Jossain Coastin levyissä oli pikkusen alanurkassa hevosta näkyy, mutta ei se oikein sekkänyt ehkä tähän. No ois voinut käydä ihan hyvästi. Mutta
minäpä otin niin sammakolevy. Kyllähän mua tilalla sammakoita kurnuttelilla. Ja muualla yleensäkin. Kyllä tiellä kesäyössä niin sammakon kurnutus kuuluu. Eli Silverchair ja Frog Stomppi. Sitä, olisiko tämä sitä post-grungea vai mitähän tämä sitten olisi. 95 vuodelta. Nuoria poikasiahan ne tällä oli, liekö ollut vielä olleet ikäisiä tällä eka-levyllä nämä pojat. Mutta helkkari hyvä levy. Ja kovaa bändi. Varsin niin nämä 2 ensimmäistä levyä, niin oikein kovaa kampetta. Mistäs päin Muolimmoa nämä oli oikein? Oliko mä... Mikä tämä Australiasta, vai mistähän nämä? Suotto on. Vähän sillä ilkikurisesti ihan tästä bändistä sanottiin, että Nirvana Pyjamoissa on tämä bändi, mutta ihan kovaa bändi. Tykkäsin kovasti ja tykkää edelleen. Frog Stomp ja Silverchair. Ja sitten ukkonen. Tämä tuli ihan heti ekana mieleen, tämä levy. No sitten olisi voinut olla Mai Karman Salama tai tuota. Myös tuo Dire Straits, se ukkoslevy kans, mikä se nyt nimeltä on. Se kanssa, mutta tämä tuli ekana mieleen. Metallica ja Ride the Lightning. Kovaa levy. Aikoinaan kasettina silloin jo ostin silloin 90-luvulla tämän. Taisi Iisalmen Halapa-kirja olla semmoinen divaari, niin sieltä. Ja tämä on se Suomi-painos. Suomi-painos, kirjapaino ei Kurona ja kirjoitusvirheitähän tieltä löytyy. Yllättää aika paljon ja niin kuin tuolla kumpiko kakkospuolen otsikkona on Ride with the Lightning ja oli ihan sillä jotain muutakin, että ei ihan mennyt niinku putkeen, mutta semmoista se on. Hankala on olla suomalainen ja koettua englantia ja heavy-levyjä suomentaa, ei kun kirjoittaa. Joo, Ride the Lightning, kova levy. Ei tälläkään levyllä ei kyllä huonoa kappaletta ole ensinkään. Kovaa paahtoa alusta loppuun. Mutta siinäpä ne oli. Siinäpä ne oli tosiaan kesälevyhaasteen kaikki 10 levyä. Osallistuhan sinäkin, jos levyjä hyllystä löytyy. Ja. Eihän nyt kaikki tarvii mennä ihan niinku justiinsa. Tässä on helppo soveltaa ja sijaitteen levyt itselleen mieleiseksi. Ja käykäähän ottamassa Tommis Vinyl Now kanava haltuun ja. Siellä vinyylijuttua. Vinyylijuttua paljon. Joo, mutta ruvetaanpa kuuntelemaan kesälevyjä nyt. Kiitos ja hei!